Hyvä kysymys on Väestöliiton uusi verkkopalvelu, jonka tarkoituksena on tukea ja auttaa ihmisiä löytämään eri elämäntilanteeseen ratkaisu ja tukea. Palvelu on saatavilla joka päivä 24/7 arkena ja myös näin kriisiaikoina. Väestöliiton rinnalla palveluja ja sisältöjä tuottaa 40 eri kumppanijärjestöä. Perhepulma-chat on toiminut vuoden alusta asti ja siellä voit aina tavoittaa ammattilaisen. Se on tarkoitettu pienten lasten vanhemmille ja siellä voi ottaa puheeksi aivan tavanomaisia kysymyksiä. Ihmisiä puhututtavat lasten kiukutteleminen, univaikeudet tai parisuhteen haasteet.